Sitten olisi vuodessa pari tämmöistä hyvää rakkausvallaria, joka mahtui vallaria, kuten vain ensimmäisenä The Wonder of You. Oh my God.
Kiitos, kiitos. No niin, jatketaan tätä Protektyrollia parin kappaleen verran. Ensimmäisenä on suurin piirtein Suomessa käytetty iso osa rakkautta. Thank you.
päästään sitten semmoinen kappale, mikä oli myöskin levylle taltioitu seuraavassa tämän kokoonpanon kanssa. Tämmöiselle kustelusaikaiselle levylle, täälläkin on tietääkseni myynnissä myöskin pientä korvaus vastaan. Tämä on vähän surullinen tarina, mutta erittäin hieno kappale, koska omista suosikeista ehdottomasti. Ja tämä pienikin takia on monilta tuo poikkeakin, niin sitä on omasta pojasta ja sitten Michael. Oh, my God.
niin, arvoisa yleisö. Ladies and gentlemen, kamera häiriö tulee jotenkin sellaista, mitä tuskin kukaan on koskaan aikaisemmin kuullut, mutta nyt kuulette, kun se tulee eteenpäin, että tulee täysin kuulosta. Thank you.
Joo. Tunnelmassa toiseen, niin sanotusti, että tuossa versiotisen Dutchin Springfieldin, niin tuossa tämmöisen Great Chancen vuoden ja suurimmista itsestään mennä meidän versiotisen täytyy. Suspicious Minds.